Tänään puhutaan pienyrittäjän suurimmasta haasteesta, ajan puutteesta. Ja ratkaisu saattaa yllättää. Kuulostaako tutulta? Tuntuu, ettei tunnit vaan riitä. Tämä on tosi monen yrittäjän arki. Juuri nämä sähköpostit ja puhelut vievät aikaa itse bisneksen kasvattamiselta. Mutta tähän on ratkaisu. Mieti, jos voisit ulkoistaa kaiken tämän. Tässä kuvaan astuu tekoälyagentti. Ajattele sitä uutena tiimiläisenä, joka ei koskaan väsy. Se tehostaa sun toimintaa. Se on töissä 24/7 myös silloin, kun sä nukut. Yksikään asiakas ei jää ilman vastausta. Ja mikä parasta, se puhuu yli 70 kieltä, ihan ilman mitään lisäasetuksia. Kaikki löytyy yhdestä ja samasta paikasta, eli vähemmän työkaluja ja vähemmän kaaosta. Okei, mutta mitä tämä agentti tekee ihan käytännössä? Käydäänpä läpi muutama esimerkki. Ensinnäkin se hoitaa sähköpostitulvan. Jokaiseen viestiin vastataan nopeasti ja ammattitaidolla. Se hoitaa myös puhelut, eli asiakkaasi eivät enää odota jonossa turhaan. Myös some hoituu. Agentti vastailee kyselyihin ja voi jopa ajastaa postauksia puolestasi. Ja viimeisenä, se hoitaa kalenterin, se buukkaa tapaamiset ja lähettää muistutukset. No niin, tehtävät tulee hoidettua, mutta mitä hyötyä tästä on sun liiketoiminnalle? Voit säästää jopa 60% kuluissa, eli aikaa vapautuu tiimiltäsi tärkeimpiin juttuihin. Lopputulos: olet aina tavoitettavissa, säästät selvää rahaa ja asiakkaasi ovat tyytyväisempiä. Tässä ei myydä hypeä, vaan oikeasti toimivia ratkaisuja, ja se on se pointti. Kuulostaako monimutkaiselta? No, hyvä uutinen on se, että aloittaminen on tosi helppoa. Olit sitten vasta-alkaja tai jo kokeneempi, sopiva paketti löytyy varmasti. Tämä ratkaisu myös kasvaa sun yrityksen mukana. Voit aloittaa pienestä ja laajentaa myöhemmin. Joten se tärkein kysymys kuuluu, mitä sinä tekisit kaikella sillä ajalla, joka säästyy?